Ja siis nyt me lähdetään kohta matkukseen. Ja siis tää on tämmönen pieni my day. Ei minä tänään teen. Nyt on siis tänään lauantai, ei ookin. Joo, ja mun kaveri on meillä eilen yötä. Ja me ollaan nyt harjoitelleet hiuksia. Mä pistän tän mun kameran tähän. Näin. Niin me kohta lähdetään matkukseen. Ja siellä sitten shoplaillaan ja tehdään jotain. Syödään ainakin se lounas. Kello on nyt, oottain sonkaan. Kello on nyt 7:12. Ja me lähdetään kohta. Tämmöistä hampaa ja astia. Joo. Tää ei oo se väitös lisää vähän, mitä me tehdään. Nyt tässä hampaat. Mä siis kävin viimeksi tällä viikolla matkuksessa, oliko se nyt joko tiistai-torstaina, en muista milloin, nyt joskus keskiviikkona tai joskus silloin kävin matkuksessa, niin menen sitten uudestaan kaverien mukana. Nyt me ollaan autossa. Matkuksessa. Täällä oli mehukattityyppi. Sekin on katti. Tuossa supermarketissa ja me saatiin tämmönen tikkari. Tää Dumle-tikkari. Dumle-tikkari. Ja Elli. Joo. Nyt me ollaan tässä supin luona ja odotetaan, että voidaan ostaa meille ruoaksi. Nyt meillä on meidän ateriat. Me otettiin puokkiin tämmönen patonki, jossa on kinkkuu, tomaattia, kurkkuu ja salaattia. Ja sitten otettiin 2 keksiä meille molemmille. Joten on ruokat haluan. Me käytiin äsken matkuksessa joku lasten lauantai-juttu menossa. Mutta käytiin siis, ei matkuksessa, mutta Sinseissä käytiin äsken. Ellekin osti jotain sieltä. Ja me ollaan menossa varmaan jonnekin normaaliin tai jonnekin. Me oltiin
me ollaan nyt käyty myös suomalaisessa puukaupassa. Ja nyt me ollaan täällä istumassa Ellin kanssa. Ja käydään kohta varmaan tässä Kaikerissa ja saatetaan käydä H&M:llä ja Greenillä ja semmoista. Että juu. Nyt me ollaan käyty matkuksessa ja kotona mä teen ostosten esittelyyn Ellin kanssa. Ellikin näytti mitä se on ostanut. Ja sitten me kuvaillaan TikTokia ja pakataan mun yökulokamat, koska mä lähden mun toisen kaverin luokse yöksi. Joten joo. Moi, mä oon nyt mun kaverin luona. Ellenin yötä. Joo. Ja täällä on Ellen ja kuskoisen kaveri. Ja moi. Mä käytiin äsken pihalla ja tapahtui ihan kauhea accidentti. Saatatte kuulla tosta vähän nukkemaan. Joo. Mitä on sun sormessa mustaa? No mä syön herkkuja. Oota, ihan pikku hetki. Mutta siis mä tipuin lumivuorelta alas. Tipun lumivuorelta alas. Takaperin kun perkeikalla ja viimeisenä takaperi voltti. Päkkärillä alas. Joo. Se oli aivan kauheaa. Mutta mä kerron siitä vähän sitten ilmalla. Mitä? Moi, nyt ilta, mutta mä en kerro sitä snorkelia. Eli mä niinku olin siellä vuorella kiipeilemässä ja Ellen oli jo alhaalla. Ja sitten musta tuntuu, että mä oon horjahtamassa. Sitten mä vaan yhtäkkiä teleporttaan keskelle sitä mäkeä silleen. Eli kun mun lähti taju hetkeksi aikaa varmaan 20 sekunnissa. Ja sit mä olin siellä alhaalla ja rupesin sujuu. Kyllä herättiin sen. Niin, Ellen pelastui. Jos se Ellen olisi lähtenyt, jos se olisi lähtenyt sinne bussipyökille. Joo, ei kotiin jo. Etkä olisi oottanut mua. Niin, sit olisi käynyt huonosti. Ja nyt on kello joten 10. Jotain 10. Ehkä jotain 10. Ja me ruvetaan kohta nukkumaan. Et joo. Tässä oli mun maidei. Joten toivottavasti pystyt kerrostaa. Nyt riippää lopetan tämän videon.